sanon moi. Moi! Jee! Näytä hirveä. Mä en saa kättä tarpeeksi kauas, mä näytän molemmat. Anyway, mä en yhtään niinku missään vaiheessa pistänyt mitään pätkää. Me tultiin Rautikselta, me käytiin ostaa karkkia ja tultiin metrolla. Ja kaikkien hienosti, jee, puhuttiin koulusta. Nyt mä ollaan itiksessä. Me ollaan Puotilassa. Puotilassa. Se on jossain päin itää. Mistä se on itis ihan lähellä? Koska siinä on itäkeskus. No niin! Mut me ollaan vielä Puotilan alueella. No niin. Anyway, me ollaan tän pienessä sardiinipurkissa. Tämmönen auton irvikuva. Niin me kuunnellaan amispoppia. Ei, me kuunnellaan suomirokkia. Okei, sekin on amispoppia. Kaikki on amispoppia, kaikki paitsi se, mitä mä kuuntelen. Minne me mennään? Mennään Vantaalle, Satunkiin. Satunkiin, sehän se oli. Jee. Yeah. Toivotaan, ettei kuolla ajomatkalla. Helsingin ruuhkissa perjantaina 16:00. Tai siis 16:40. Tässä matkassa menee kauan. Niin kauan. No, jos päästään joskus parkkikselta, niin se on ihan jees. Tervetuloa pääkaupunkiseudulle ja silleen. Ja jos hän on vielä missään vaiheessa selittänyt, niin tää meidän kuski tässä on mun kadonnut munuainen. Se on niinku ykkösmissio. Hoitamaan on kiva. Voisko hoitamaan? Enää hoitamaan. Kello on joku, no 5:07. Lähdettiin just tuolta Jumbosta. Hieno meininki oli. Miten me ehdittiin olla siellä tyyliin tunti? Tunti puolitoista. No siis me oltiin melkein tunti siellä H&M:llä itessään. Jep. Ostattiin molemmat silleen 50 kamaa, mutta siellä oli silleen, että ostat 50, niin saat 10 alennusta. Niin sitten tuli ostettua vähän kaikkea. Tää ei oo mun, en ostanut tätä, tää on Mintun hattu. Lainaan ihan. Vähän länässä on. Vähän. Mulla on kauhean huono oma taas. Avaa itse. Sitten mennään tankkaan. Mä haluaisin nyt sushi, mutta mä en tiedä mistä sitä löytää silleen tässä matkan varrella. Mä en kyllä tiedä mistä sitä löytää. Ellei me mennä Flamingoon syömään sushia. Niin, vois mennä Flamingoon. Kiinalaisiin. Mennään sinne aasialaisiin syömään. Joo. Meinnattiin käydä Prisman siinä kahvilaitos, mutta siellä oli otettu jo kaikki pois. Sitten mä meinasin, että tässä olisi smoothie, vois ostaa smoothien, koska no, miksi vitussa ei? Se oli aika pikainen reissu, ihan kiva. Yleensä mulla menee ihan vitun kauan shoppailla, sit se on tosi väsyttävää. Se on mini pikashoppailu. Joo, silleen löytyi kaikkea tarpeellista. Mä löysin sen mustan mekon, mä vähän kuvasinkin sitä. Löysin mustan mekon siihen Wednesday Adamsiin, jos mä oon sen Halloweenina. Muutenkin käyttöön musta mekko on aina kiva. Ja paita, ja tissiliivit, ja pikkareita, ja kuivashampoo. Mikä se oli se yksi juttu? Ja sit niinku aukassukat. Tai syttäs. Nam. Hui, kiihdytys.
ihan kiva. Ja nää menee sinne, Jouko. Mut se menikin sullua. Ehkä sä ei tykkää kamerasta. Voi olla. Katso mua silleen, että mitäs nyt tehdään, sanot. Tettörö. Kyllä niin jäpä. Jäpä, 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 jäpä. Sössöttää vähän, se niin heti tulee. No niin, älkää luottako ponnareihin, jos on toi metalli juttu. Se meni rikki. Otetaan tää kassi tähän. Ja sieltä toinen kassi. Mä en nostanut ihan hirveästi kaikkea. Mut kuivasampoota ja... Mitä nää on? Avokassukat. Joo, ballerinasukkia. Joo. Sit kun se oli se osta 50, niin saa 10 alennusta. Jep. Niin oli pakko ottaa sit tää. Siihen toi se 50 euroa. Se oli periaatteessa ilmaisiksi. Sopriti. 8 euroa. Siis tällainen niinku termospuki. Sit tää on ihana. Siis syksy keltainen, sinapin keltainen. Vähän turtlenecki pitkät jäät, mut sit niin muuten tällainen lyhyt. Tää on ihana. Säkin kympin. Joo. Kissiliivit. Näitä kivoja sit tällä. Tydyn tyn tydyn. Miau. Zoomattu niihin kaikkeen täydellisesti. Noi on niin siisti oikeesti. No, siisti. Nää kaikki palkoneet pitäis olla. Meidän pitää testata niitä jossain viimeisessä huoneessa. Joo, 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 joo. Se oli joku 15 euroa, tuossa on 5 five packi. Ja sit vielä tää viimeinen. Siis tämmönen perus musta mekko. Tadan, tadan, tadan. Tää on jännittävää materiaalia. Näkyyköhän se kuvia? Näkyy. Mä saan zoomattua siihen. Joo, oh. Tämmöstä jännittävää. Ja tuntuu tosi kivalta. Tosi mukava. Tää menee just mun kehon muuten mukaan korostaa peppua. Jei! Siinä on sit kaikki. No siis syysostoksia perussittiin. Ja sit testaa noit alkkareit. Joo, sit näin pitää testaa tälleen. Nää pitää pistää johonkin valottumaan. Tää on kiva pakettikin tämmönen. Sun kattelun pussi voi sit sen säästää. Näkö tästä meikkilaukkuna tai niin, jos matkalle? Koska on vaan meikkipussi ja sit siellä meikkipussia kuitenkin on levinnyt kaiken näköisesti. Mm. Et sellaista. Siihen. Sellaista. Täpyy, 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 täpyy! Syöksä sen? Se oli semmonen... vähän rajumpi suudelma. Tässä on yksi minuutti muistiin. Ja tehtiin hyvin sanoa, että tämä ei tarkenna. Oh, tää valo on täällä ihan hirveä. Anyway, olen viimeistä kertaa lähdössä pois täältä. Mitä? Viimeistä kertaa? Nyt viimeistä kertaa. En palaa enää koskaan. En ikinä palaa. Missä me ollaan? Itä-Helsingistä. Ollaan Mellunmäessä. Niin, Mellunmäki. Nyt tää Itä-Helsingissä. Niin on Itä-Helsinki. Olemme Vantaan rajan tuolla puolen, tai kun tällä puolen. Olemme Helsingin ja Vantaan rajan Helsingin puolen. Tuli pikkuinen niin kuin hätähousuun, kun mietin, että jäiköhän se kamera nyt sinne Mintulle. Mutta se oli onneksi matkalaukussa, ihan alimmaisena. Ihalkaa mun meikkejä tänään. Sanoisinkin hei. Mintukin on sparkly tänään. On mä oon aina sparkly. Joo. Mulla on hilettä ja kaikkea. Täällä on sopivan tyhjää. Mä ajattelen vaan ihmisiä. No mut ei se mitään. Mulla on salan tippeliä siellä. Niin kun kukaan ei istu vieraan, niin kaikki on ok. Joo. Me mennään. Tän päivän missio on löytää se bubble tea paikka ja maistaa sitä. Mitä muuta mä en tältä päivältä haluu? Missio. Mä tiedän missio. Mä tiedän, tai niinku mä muistan, että se on siellä... Oliko se Kaisaniemen metro? Ei, Rautatientorilla. Rautatientorilla, joo. No silleen, jos on sillä lähellä. Siellä kuitenkin, siellä oli kuluja. Mut sit on Itiksessäkin.
Mitä? Eiks Itiksessä oo kans? Mun mielestä siellä on myös. Rose Shock teki siitä blogipäivityksen. Oh my god. Sitten mä olin silleen, tahdon. Mä muistan, kun Dan ja Phil teki videon siitä, kun ne oli Lontoossa. Sinne etti sen yhden bubble-tiin paikan sieltä ja maistoi, ja se oli fiinin näköistä. Nyt mä haluun itekin, koska onhan sekin kokemus. Se on kyllä ihan hyvä. Joo. Om nom. Om nom. Sitten mä haluaisin uuden kameran, koska tää rätisee, tai niinku päästään sit taustakohinaan. Tässä on tosi niinku pieni toi linssi silleen, että tää näkyy tosi läheltä. Tää tosi pieni alue. Et mä haluaisin silleen niinku laajemman linssin. Ja paremman mikin. Ja vaikka kalan silmän ja kaikkea. Kaikki olisi kiva. Kaikki olisi. Kaikki ei haluta, mutta kaikkea ehkä saakaan. Niin, kyynel. Sniffkin. Okei, että lopetan tämän kuvaamisen. Mango persikka, musta tee. Sulla oli persikka vihreä tee. Tosi sika hyvää. Nom nom nom. Tosi oudon makas, mutta tosi sika hyvää. Silleen en tykkää muuten teestä, mutta tää on makkaa. Pallero. Se oli jännittävä. Tää on ihan. Ja tässä näemme. Ai se lähti jo. Se mummeli lähti. Tuossa oli kennävä mummeli, joka huuteli kaikkea kivaa. Tänne tuli vartijat. Se pöi vardieid. Tykkään tästä tosi paljon. Tykkään tästä ja siis tykkään tästä. Ratudendorin medoja. Mitä sitten tehdä? Mä haluaisin pistahtaa vaan noista. Ernupingo aloittu. Ernupingo, jes. Hän oli tosi siinä. Kolme. Mä olin silleen, että neljä varmaan. Tulikin, että kolme. No jaa. Mun käteen sattuu vähän. Paljon. Mä oon tämmönen seksikäs kukaa. Tätä pitää saada useamminkin. State of public. Tästä voisi ottaa hieno Insta-kuviikin, mutta ei hyvää kameraa. Sinä et ole hyvä kamera.